Kirkko oli siis valmiina kesällä 2003 kuulamiina. Alun pitäen jo oli tehty päätös myöskin siitä, että tämä kirkkotarve palautettaisiin. Kirkkoa ei jätettäisi puuvalmiiksi. Mutta kun puuvalmis kirkko talkoolaisten jäljiltä oli niin upea, alettiin miettiä, mutta päädyttiin kuitenkin siitä, että tämä kirkko maalataan. Tehdään niistä samoista aiheista, joista aikaisemmin nämä maalaukset olivat olleet. Tähän tehtiin Kristuksen kärsimystie. Seitsemän ristin ristintie, niin kuin tämän tehnyt Uutti Lavonen sanoo. Hänen tyylinsä oli maalata märkäämärällä, työ aina kerrallaan. Ja apostolit, evankelistat, taivasten valtakunnan avain ja enkeli sitten tuonne länsilehteriin. Uutti Lavosen työn ehkä keskustyö on tässä tämä ristiinnaulittu, mutta aivan yhtä puhuttelevana monien muiden puhuttelijan joukossa voidaan pitää tuota, mikä on lähimpänä alttaria, seinää, noolimee tangere, älä minun koske. Osmo Rauhala otti maalataksensa alttarialueen ja hänelle, hänen pyynnöstään annettiin lupa maalata kaikki luomisen päivät. Kaikki 7 päivää ovat kuvattuna täällä peilissä. Ja sitten tähän, missä oli ollut ennen paratiisin kasveja, nyt maalattiin hyveen kasveja. Alttaripöydässä on vanhin tunnettu Kristussymboli. Jumalan karitsa, Agnus Dei, sunnuntai aamu. On alttari seinällä, nouseva aurinko, lähteelle tuleva peura, niin kuin peura halu alajaa, vesipuroille niin minun sieluni halajaa, sinua Jumala. Ja sitten sunnuntajan päästyset, niin kuin Rauhala muisti omalta kotitaloltaansa. Sitten maalattiin tähän penkkirivistön etupeileihin vielä armo ja 2 Raamatun puuta, elämän puu ja hyvän ja pahan tiedon puu. Ja sitten myöskin saarnastuoli koristeltiin maalauksilla. Ja näin kirkko oli saanut meidän sukupolvemme sille tekemän asun. Tästä voidaan sanoa, niin kuin on sanottukin, tämä on kirkko, joka ei ole ollut koskaan valmis. Mutta kun sai koko tämän rakennustyön ajan olla tässä mukana, ensimmäinen katastrofin suru ja kauhistus vaihtui päivä päivällä, näin voi sanoa, hyväksi mieleksi. Tätä kirkkoa rakennettiin todella hyvällä mielellä ja toivossa siitä, että me palautamme jotakin sellaista, joka jää tuleville polville kertomaan meidän esi-isistämme ja toisaalta sitten meistä ja siitä uskon pohjasta, jolle suomalainen on elämänsä saanut rakentaa. Tervetuloa tälle kirkolle ja katselkaa yksityiskohtia, pysähtykää. Tarkoitus ei ole vain, että täällä nopeasti kuljetaan läpi, vaan jokainen näistä maalauksen yksityiskohdista, jokainen maalaus itsessänsä on niin kuin monta saarnaa.